across the storm. Hey, name tulee mulle lanko. Vaikko. Siinä kävi säkään vesistä ton satterin taas. Mutta toi tuli viisi, jos sopii vasti meille. Joo. Kuuja. Katsotaan tätä puhuttua. Nyt on mantilla kiire. Jumppi pelastaa. No, olisi kyllä sprinttiä omaa klossia. Mutta olisi kyllä vähän jonkun toppia. Että... No, ruori. Kauviina. Ei. Jäi kyllä. Eikö joo, kaupita. Ei jää. Hän kekkiä. Mä pautan kuulkaudella. Monopein suppressioni. Annanko. Liikuta sitä bossia. Liikuta sitä bossia, ettei tuua se... Rastine valmiiksi aloittaa. Sokri kanssa tai... Vaihtu teitä. Ottamassa. Ei oo roaria. Mä meil vaan. Joo. Tuossa voi nyt mokailla paljon enemmän kuin... Näkyy ihan. Pidetään tyksi kauteen loppuun. Mä annan sen nyt jälkeen. Tämä kautta vaan jo. Hei mun on toi. Pitu tee. Vaihtuu kohta peesse. Boksille. Elä korkeus. Meina on immune taudista. Ei kui. Aa. Ei tee niitä kuplaa. Proot.
Kaderu. Todis. Pistel. Sulla on äsken niin vähän hipoja, et mä luulen, et se oli kuohu. Kiille pitäisi. Mulla on ruori, jos tarvii. No. Kuuli. Elä yks. Mitä toi on hajuu? Paisti. Se on pakko dispella. Dispella siihen pois. Pistin ruori. Hei, dispellakkaan mulla, mä oon tää ihan ulkopuolella. Nyt menee yhden. Ja cooldownilla nyt. Juu. Cooldown palmi. Hyvä ottaja. Rotsi hyvä. Mä otan turkolle. Aistan. Reppi. Facebook-kassioli. Zombi. Sakripoissi seura. Repsi käyhä. Lanset. Top. Anna bondiksi. Anna. Seuraava tase, 5-6. Pitäis olla tästä perillä. Tää mennään. Cooldown. Ei saatana! Jatka vaan kyllä. Helvo oli. Paisi tarvitsi. Hiljaa, hiljaa. Jatka vaan. Ei saattaa okay. Mitään meikä puolet. Ei se mitään meidän kukaan rotsin puolella. Nuke, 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 nuke. Nuke. Muistakaa kyllä. Hyi vittu, en rake. Okay. Mirrorisi. Miljoona. 700,000. Ette kuole. Nuke, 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 nuke. Tappakaa se nyt, saatana. Tappakaa, Se on siinä, saatana. Oi, niin hyvä ja hieno. Ei muuta, kun huomioon vittu.